Morjesta rakkaat kanavani seuraajat ja tervetuloa Lihanuijan leffapäivitysvideon pariin jälleen kerran. Ja erittäin naamasta palaneen Lihanuijan liha on palannut kirjaimellisesti tässä helteessä ja sen ehkä näkee tästä mun pudottavasta hapituksesta. Mutta älkää antako sen häiritä, nimittäin tällä kertaa on mukana oikein kivoja leffoja sekä Blu-ray muodossa suurin osa. Ja pari DVDtäkin on lähtenyt mukaan matkaan. Lähdetäänpä ensimmäisenä nettiostokseen. Tämä on Full Moonin leffa ja film 2000 julkaisu, brittijulkaisu. Charles Bandin ohjaama elokuva Shadow Zone. Itse elokuvasta mulla ei ole pahemmin mitään kerrottavaa teille. Mutta koska mä näitä Charles Bandeja hyllyyn, niin yritän haalia aina kun hyvään hintaan tulee vastaan, niin tää piti napata pois. Tää on sieltä 90-luvun ihan alkupuoliskolta ja ilmeisesti jotain tämmöistä hirviömeininkiä tässä luvassa kaikesta päätellen. Siellä ainakin siltä näyttäisi takakannen mukaan. Tosiaan ei tästä mulla ole mitään. Tää itse asiassa tunnetaan semmoisellakin nimellä kuin Crash and Burn. Ainakin lukee tuolla tittelissä tuolla, missä on noita movie titleita, niin siellä tai elokuvatekijälistausta, niin siellä lukee Crash and Burn, joten ilmeisesti kahdella nimellä tämä leffa tunnetaan. Kommentoikapa alle, minkälainen leffa kyseessä. Sitten vaihtoa 5 tähden elokuvadivarista. Jälleen kerran Import-osastolta löytyi R1-alueen julkaisu, oikein Special Deluxe Edition. Ja ohjaajana on Don Dohler, joka on tunnettu elokuvista Alien Factor, Night Beast, Fiend ynnä muuta. Ja tämä on jatko-osa elokuvalle Alien Factor, ei Alien Intruder, vaan Alien Factor, nimittäin Alien Factor 2. Tämä on vuodelta 2001, muistaakseni, ja jälleen kerran Creature Feature ja tämmöistä skifi-kauhua. Mä tältä ainakin odottelen, ja siltähän tämä vahvasti vaikuttaa, ehkä tämmöinen Alien Invasion-elokuva kyseessä. Toivottavasti tässä ei kovin paljon ole vielä käytössä CGI-tä, mutta jos sitä on, niin mä toivon, että se on tehty hyvällä maulla. Sillä että se CGI on vähän niin kuin renki ja sitten praktikaalit on se pomo. Saas nähdä, mutta vaikuttaa oikein mukavalta kalkkunalta ja pitihän tämmöinen sitten pois ottaa sieltä divarista kuljeksimasta. Sitten lähdetään Blu-rayten kimppuun ja ensimmäisenä mulla on tässä Second Sightin putiikkijulkaisu elokuvasta, jota en mielestäni ole teille vielä näyttänyt, mutta voi olla, että tässä käy pieni virhe. Mä muistelen, että en ole näyttänyt, mutta tää on mulla joskus ollut joka tapauksessa hyllyssä Jenkki-DVDnä MGM:n julkaisuna muistaakseni, ja sitten mä oon siitä luopunut ja mä oon halunnut tää hyllyyn, koska mulla sarjan muut osat on hyllyssä. Ja nyt löytyy sitten The Return of the Living Dead, ja oikein mahtava Second Sightin Blu-ray-julkaisu, järkyttävän paljon ekstroja. Mä itse asiassa kattelinkin tästä jo tuon Making of Extran, joka siis oli ihan tämmönen feature length mittainen, oikein loistava dokumentti. Ja elokuvakin tuli katseltua Lihanujattaren kanssa, ja tää on kyllä tosi viihdyttävä elokuva. Ehkä elokuvan tunnetuimpana tämmöisenä teemana on aivoja syövät zombiet, joka on oikeastaan tästä elokuvasta sitten keksitty juttu. Ja lisäksi aivan ihana Linnea Quicklin tanssikohtaus siellä hautausmaalla, joka on varsin mieleenpainuva kohtaus. Kova soundtrack, hyvä tämmönen punk, new wave, rock and roll henkinen soundtrack. Toimii tosi hyvin, aivan siis klassikkoelokuva, ja mä luulen, että teistä tämän aika moni on nähnyt. Sitten tuolla Powerhouse Indicatorillahan oli alennusmyynnit tuossa, ja sieltä mä nappasin yhden leffan mukaan. Tässä on tää J-Card, joka paljastaa leffan nimen, eli Cold Eyes of Fear. Kato Blackoutti, Enzo G. Castellarin Giallo-leffa, jota en ole nähnyt. Tätä on tehty 4000 kappaletta ja mulla on numero 106. Kuten sieltä ehkä voi nähdä. Ja itse leffahan on oikein hieno tämmönen kovakoteloiden julkaisu, todella tyylikäs kansi. Tää on tosiaan Blu-ray-julkaisu, jossa mukana tulee paksu kirja. Ja sekä sitten itse leffa tämmöisessä. Tää on vähän niin kuin, olisiko tää digipäkki, tää on tämmöistä pahvia.
ja sitten itse levy siellä. Mutta tää multa puuttu kiallokokoelmasta, niin kuin puuttuu vielä aika moni muukin elokuva, mutta tämä halusi hyllyyn ja tää oli nyt tätä erikoisversio sitten alennuksessa siellä, niin pitihän tää napata sitten Powerhouse Indicatorin alennusmyynnistä mun hyllyyn. Sitten oikein paljon modernimpaa elokuvaa, ja tää on siis tämmöinen jatko-osa, tai ainakin henkinen jatko-osa erittäin kuuluisalle Jean-Claude Van Damme-elokuvalle nimeltä Hard Target, ja mä ostin sille jatko-osan. Tää on Roel Renén ohjaama elokuva, ja pääosassa hei Scott Adkins ja aivan loistava Rona Mitra. Hard Target tai itse asiassa Nordicki Blu-ray-julkaisuna. Tää on multa vielä katsastamatta ja tää on Universalin painos tässä. Mutta hei, Scott Adkins, ehkä yksi tämän hetken kovimpia tämmöisiä martial arts jäbiä, tykkään kovasti hänestä. Sekä tietysti Rona Mitrahan on tuttu monenmoista elokuvasta, tämmöisestä modernista genre-elokuvasta. Ja no odotuksiahan tätä leffaa kohtaan mulla ei ollenkaan ole, mutta mä oletan tämän olevan oikein viihdyttävä kuitenkin sellaisena kuin tää on, että matalat odotukset, mutta silti odotan tältä kovaa turpaan vetoa ja hyvää toimintaa. No sitten Lihanujatarhan teki tuolta Arrovilta alennuspyynneistä ison tilauksen ja käytinkin hänen videollaan lävitse hänen hankintansa ja hän hankki sieltä minullekin yhden leffan, kiitos rakas Lihanujatar. Ja tää on tällaisen herran kuin Christopher Websterin ohjaama elokuva, Hellraiserin tuottaja ja Hellraiser 2 tuottaja. The Chill Factor, jossa on kyllä todella mielenkiintoinen kansitaide, mutta tämä ilmeisesti on siis joku saatana-teemallinen elokuva, joka myös ilmeisesti sijoittuu vähän niin kuin johonkin lumisiin maisemiin, koska siis kuvassahan mennään moottorikelkalla. Takakansi sanoi, että 1989, mutta mä netistä löysin myös vuosiluvun 93 muistaakseni. Joten mä en tiedä, että onko tästä ollut kauan vaan julkaisematta, ja tämä on julkaistu 93, mutta kuvattu 1989. Tietäjät voi sinne kommentoida alas, että miten tämä homma menee. Itse asiassa tässä uudessa kansitaiteessa mun mielestä oli hienompi tuo itse kansi. Mutta koska itse olen sen verran nihilisti näiden leffakansien suhteen, niin halusin sitten kääntää tuon alkuperäisen elokuvajulistetaiteen tähän kanteen. Sitten 70-luvulle ja varsinaiseen skifi-kauhuklassikkoon. Tämä on remake, Philip Kaufmanin ohjaama elokuva, ja hankin tästä nyt sitten netistä Arrow-videon Steelbook-julkaisun, ja tiedän, että tästä tuli 4K-versiokin juurikin, mutta koska edelleenkään 4K-vehkeitä meillä ei ole, niin en näe syytä hankkia sitten 4K:ta. Tosin en tiedä, jos siinä tuli Blu-ray-levy myös mukana. No, selitykset sikseen. Erittäin tyylikäs Steelbook, Invasion of the Body Snatchers, joka juurikin vähän aikaa sitten katsastettiin rouvan kanssa myös tämäkin leffa. Ja tää on kyllä todella tunnelmallinen ja creepy ja ihon alle menevä skifi-kauhu. Ja mielestäni tää on paras filmatisointi kyseisestä aiheesta. Tästähän on olemassa montakin eri versiota. Muun muassa Abel Ferrara teki tästä elokuvan Body Snatchers. Oliko se Body Snatchers pelkästään? Muistaakseni. Sitten on toki olemassa se alkuperäinen klassikko 50-luvulta muistaakseni. Ja sitten on vielä Invasion-niminen leffa, joka on sitten huomattavasti uudempi. Ja mutta mun mielestä tämä on kyllä aiheesta aivan heittämällä paras versio. Ja todella tyylikäs julkaisu, täynnä ekstraa ja erittäin paksu bootleg mukana myös täällä. Ja tolla kannellahan toi Arrovin normiversio on julkaistu sitten, mutta tässä Steelbookissa on tää alkuperäinen julistetaide. Lisäksi täytyy nostaa tästäkin elokuvasta esille aivan mahtavan tunnelmallinen musiikkiääniraita. Se luo leffaan kyllä todella jopa ahdistavan fiiliksen paikoitellen. Erittäin kova, vahva suositus Invasion of the Body Snatchersille, jos et ole tätä klassikkoa vielä nähnyt. Vuonna 1991 Ernest Farino teki tämmöisen kulttielokuvan, joka käsittääkseni meni suoraan videolevitykseen aikoinaan. Ja nyttemmin sitten Vinegar Syndrome julkaisi tästä oikeinkin hienon julkaisun.
Ja elokuva on tällainen kuin Steel and Lace, joka mun piti kyllä ehdottomasti saada hyllyyn, niin mua jotenkin tosi paljon kiehtoo tämmöinen Android-meininki tässä. Siis on tämä daami ilmeisesti Androidi. Tää tuli mulle aivan vähän aika sitten. Wow, mikä tää takakansi. Tää tuli mun hyllyyn aivan vähän aika sitten ja en ole tätä vielä kerennyt vilkaisemaan ollenkaan ennen kuvanlaatua enkä mitään. Täällä sitten sisäkannesta löytyy kääntökantina täältä sliparin alta siis löytyy tuo alkuperäinen julistetaide. Ja mä odotan täältä kyllä semmoista tiukkaa straight to video 90-luvun alun ryönä toiminta, ehkä jopa kauhua. Mä toivoisin, että tässä olisi vähän sellaista Terminator 1-tyyppistä meininkiä ja tunnelmointia, mutta huomattavasti enemmän tämmöisillä kalkkuna-arvoilla. Jos nämä mun oletukset osuvat yhtään oikeeseen, niin mä luulen, että mä viihdyn tämän leffan parissa oikein mainiosti. Vähän tämmönen pienempi pinkka tällä kertaa, ja koska nyt on tää kesäloma tässä lähestymässä, en tiedä kuinka usein sitten videoita tässä jatkossa tulee mun kanavalle, saattaa tulla pieni tauko, mutta pidetään teidät jännityksessä asian tiimoilta, vaikka sieltä ehkä joku leffa-arvostelu pitkästä aikaa voisikin eetteriin tulla. Mutta joka tapauksessa aivan mahtavaa, kun katsoit tämän videon ja kommentoikaa taas alle, että minkälaisia elokuvia meikäläinen oli hankkinut. Oliko jälleen kerran täyttä potaskaa vai oikein kovaa hyllykamaa. Mutta me palaamme ensi videon parissa sitten joskus ja mä toivotan teille jo tässä kohtaa oikein mahtavia hellepäiviä ja oikein mahtavaa kesän aloitusta. Palataan näissä merkeissä. Stay strong, stay metal and keep watching movies as you always do.